Piti katsoa vähän vauhtia tuolta kutupen puolelta. Tuolta on täysi nollaksi. Sitten tosta lisää. Sitten tää pitää vaan pökkiä vauhtiin. Miettunut, että overdrive tonne. Lähtenkin lataamaan tätä ydinvoimalla putkea, mikä tämä onkaan. Vauhtia. Jotenkin pyörittää niinku generoi tuota. Tänttä. Mikä nyt tuolta vapauttamassa toi? Eiku. Tää vauhtia vielä vissiinkin. Nyt on tuolta painike. Mutta tässä on vaikea hypätä tuonne tasolta ylhäällä. Joo, ei toi painappula ei tullut vielä tuolta. Nyt se on siellä. No me pääsis sinne enää, mutta tämä... Ei kun ei tullut taas tämä pönttö tuolta tähän myös. Jotta... Ota se sieltä nyt irti, perkule. Jäytä. Noin. Lisää hönkää. Hiippuu. Ei mun polttoaine palo. Tämä ei mennyt hyvin. Lataa. Se etenee toi palkki tuolla. Ihan varma, kuinka tää toimii tää overdrive. Nyt se menee tuolla vielä pitäis. Nyt tuli nappulolla. Nyt lähti menemään mehua tosta eteenpäin. Jotain jännää tapahtuu seuraavaksi. Päättyy. Iso pyörä lähtee pyörimään. Sylkäsee tämän tästä avaruuteen. Hän nostaa sen ylös koko laitoksen. Mäkin laitos tästä vielä ylös. Tää on noustu. Laskeutu. Mitä aina sen takia tapahtuu? Joo, nousee pintaa kohden. Kamera nousee pinnalle sen. Tossa ei peli muuten. Ei kun laite. Tarveisena on ollut hyvä, että meidät on päästä ottaa vesikulkuneuvoni. Äänsä on rauha.
tehty mitään uutta systeemiä. Tää oli vaan muuten vipu. Ja taas. Noin, ne tippuu tosta alas. Täällä on joku vipu tuolla. Ai oi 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 oi. Korkea hyppy. On joku nappu. Nappu ne vipuset laittaa mikäli. Mä siihen päälle. Eikö se päälle? Siihen päälle. Se voi liikkua. Onko siellä tunnelointeja ja viritelmiä täällä keskellä merta rakennetta? Mikä ei voi liikkua. Kuulun musiikki soi, mutta muuta ei tapahdu. Ja ramppi aukeaa tuosta edestä pois, sit se tökkäsee sen tuonne korpakkoon takaisin. Edelleen täällä huipulla on varmaan pää jäässä tämmöisessä viimassa olla täällä nappulan päällä seisoskelemassa. Au. Täällä joku... Ai saatana. Ah. Ei ollutkaan hyvä tippu. No ei siinä ollut kuin nappulaa tossa. Seuraava probleema, että mitä täältä päästään eteenpäin. No, tästä ei pääse alas. Ei tuo ylhäällä nyt ollut mitään. Ai se... Äkki kiinni siihen. Eihän tämä pystynyt kääntämään uudestaan tai kippua täällä. Ei kyllä se on ohjassa eikä se... Näytä siltä, että se olisi... Ai ei. Jos mä nostan purjeet, niin ei enää mene sisään. On purjeet, niin lähteekö se pukkasesta tosta? Kuljetta pitkä aika ollutkaan päin. Okei, se piti vaati ton puserruksen tuolta. Tuulen tuiverruksen. Pikkuhiljaa lanautuu tosta veteen. En oo sielläkin varmaan tosi hyvä tuonne pohjalle. Tai se vielä kelluu. Joksakin pysyy pinnolla. Tästä on taas semmoinen kohta, että ei kun pystytään ohjaamaan.
väärä suunta. Ei, kuuli hiipuu. Sieltä tulee nostetta, näitähän purjata vähän. Toiseen asentoon. Voisi noin vispilät nostaa tuot vedestä pois, niin tulisi vähemmän vastusta siitä, mutta ei nyt näköjään nosteta. Järjestetään konetta käyntiin kyllä vielä tässä kohtaa, mutta tää on ihan riittävä. Tietenkin nyt itse ei voi polttaa. Polttoainettakaan juuri ollenkaan. Tykkään kyllä ehkä enemmän sitä ykköspelistä tästä. No, se oli mun mielestä kaikki tunnelmallisempi. Ehkä sen takia, että siellä ei ollut mistään veden pohjassa, vaan se oli tuolla maan päällä kaikki. Tää on vähän, no, erilainen. Pidin siitä toisesta kyllä vähän enemmän. Tää nähty, oliko tästä jotain tämä kolmas versio, missä ollaan sitten jollain lentohärville liikkeellä. Pintuja. Älä laske nyt. Tää hönkää. Ei väärä suunta. Toiseen suuntaan lisää hönkää. Liikaa. Tuuli liikkuu tässä koko ajan, saa päätelemästä purjeen asentoon. Vähän se on sitten väärä suunta. En lähde pistä kiinni. Tolle puolelle, niin meni ohitse. Meni ohitse. Siinä on saa sweet spotti. Heillä on jotain roskaa täällä. Tähän on. Ja nykymeret on, että on tänne kaikessa roskaa. Mitä täällä on tapahtunut? Oho! Siltä käy mukaan mahtava. Nyt otti purjeet osumaan. Mitenkään hyvä juttu. Oho! Purjeet meni kyllä. Tätä voinut välttää mitenkään, sillä voinut tietää, että se nappasee sit kiinni. Törmätään tuohon poijuun ja siitä ei voi kyllä. Sitä ei väistä mikään. Aha, väisi sitten. Purjeet kiinni. Ah, se olikin näin päin tuo iso. Okei, mä katson, että poiju on sen näköinen, että se sit siitä ei päästä, mutta kyllähän se päästi. Purjat ottiko mä ikävänneksi osumaan. Mutta sen saa varmaan korottua sillä. Olisiko ne korjata sillä. Ah, väärä suunta, väärä. Itse missä sit on se laskee vaan. Ja taas loppuu nyt. Purjesta veto. Jota mitä tota. Taas mä korjattua sitä sillä pöntöllä. On tää korjaussysteemi. Okei. Purjeet korjattu. Mut ei passaa hävittää, se on tärkeä laite. Toiseen suuntaan. Ah! Nyt ei käynyt ollenkaan tää purjon vipu.
A deal here. Nyt sen tää viimaa riittää, mutta tämä ei käänny tänne ollenkaan. No, eikö pitikö vetää tosta, mihin se ei ollut kiinni siinä? No niin. Liitto siinä korjauksen aikana tosta paikaltaan. Vähän maisemmin. Olen vaan ylössä. Jos paljon polttaa tässä säilössä näin bokseen, niin pistäisin pöhisemään, mutta tota nyt niin päässä ja siihen. Pakko säästellä niitä pönttöjä. Törmätään jäävuoreen. Ei voi olla hyvä juttu. Riitän voimat tuohon työntää tätä jääväppaletta ylös. Ohitse. Kyllä se väisti. Noniin. Vähän vaan halua ja innostusta. Tää on toi. Vähän isompi palikka. Ei, se ei hievohdakaan. Okei. Okay. Nostetaan tai siis lasketaan purjeet alas. Nyt katsoa vähän miten manner näyttää. No ei tää näytä yhtään mitään. Eli se tietää sit sukellushommia, mutta tota... Täällä pikkasen pulikoomassa täällä. Kylmässä, mutta ai niin raikkaassa vedessä. Katsomasta mitä täällä olisi ajatuksena. Noitten ohi pääsis. Mä näyttää, että tän ohi ei olla menossa. Onpa ollaanpas. Okei, se on sit... sukellusjuttu ja... Ha, täällä on taas tämmönen... rakennelma. Tossa ei enää päästä... Tossa ei päästä nyt sisälle. Ei pääse. Se tulee olemaan joku juttu aika selkeästi toi. Täällä polttoaineet. Lähes tosta siis. Pitäis laskea tosta tonne alas. Oho. Täällä on kans tommonen pimpurainen. Mikä oli? Ömpyräinen. Tosi syviin vesiin. Uks. Ei täällä oo mitään. Tossa ei ollut, se oli vaan näin erilaisesta eri kulmasta. Eli se pitäisi laskea sitten se purtilo tosta alaspäin. Tähän ei kuulu nyt. Ei, tää ei haitannu. Oi, tossa on toi jäävuorisen. Jäävuorinen ja sen potsi. Aha. Mä eksyin. Täällä on potski. Aps. Ei, ton vois ton polttaa. Ihnalle valmiiksi. Mä tulen tarvitsemaan jossain kohdassa. No niin. No ei. Tää on kyllä kummallinen tää liike, kun se
ottaa aina irti tolleen kummallisesti, ja minä en tajua sitä.